Me tultiin metrolla tänne ja jos ei kelaa sitä vastaan, niin yritetään surfaa tähän kaikkaan. Jos tätä mieleen tulee, kannattaa juuri olla. Sitten tulee vähän tuommoista lattarimeininkiä, se on. Yleensä tämä biisi on kuultu aika nopeena, mutta me kerran tippu tempo niin pahasti, että me jätettiin se sille tasolle.
Sitten mä voisin pikkasen esitellä, ketä me ollaan. Tässä on meidän bändin urkuri numero 1. Bändin urkuri numero 3. Ja kakkonen meni välistä, mutta katsotaan kuka se on seuraava. Meillä on nimittäin vuorot, koska me soitetaan urkoja. Nyt et tiiä. Näin.